Tällä videolla katsotaan tämmöinen joukastakin tuttu alaspäin katsova koira niminen liike. Ja lähdetään rakentelemaan vähän siihen pientä kokonaisuutta, joka avaa sitä kehoa monipuolisesti, saadaan sinne takaketjuun avaavaa liikettä, vähän tuonne etuketjuun, varsinkin lonkan koukistajan alueelle tulee tosi hyvää liikettä. Ja myös sitten jonkin verran tulee sitä lavan hallintaa, koska tässä joutuu sitten olemaan välillä siinä yhdenkin käden varassa. Ja otetaan se alaspäin katsova koira. Ja tarkoitus on tässä asennossa oli saada avattua sitä rintakehän aluetta niin, että se olkanivelen kulma on suurin piirtein 180, että saataisiin hyvin sieltä sitä kroppaa auki ja painetaan kantapäitä lattia. Jos ei ne mene, niin ne on ilmassa, mutta siltikin painetaan kantapäitä lattiaan. Polvet voi olla vähän koukussa, jos haluaa. Silloin me saadaan nostettua sitä lantiota ylös. Ja lantiota sitä häntäluuta kohti taivasta. Tämä oli se ensimmäinen vaihe. Täältä lähdetään selkä pyöreänä tulemaan tänne punnerusasentoon. Jalka seuraa, nyt vaikka oikea jalka. Sitten työnnetään ylös ja kierretään. Painetaan molempia kainaloita tuonne lattiaan päin ja sitten palataan aloitukseen. Selkä pyöristyen punnerusasentoon, vasen jalka tulee rinnan alle ja lähdetään ojentamaan se tuonne kiertäen sivulle. Ja nyt kun tämä liike on hallussa, niin lähdetään lisäämään siihen vielä yksi komponentti. Jos me lähdetään tuomaan sitä liikkuvaa jalkaa, vapaata jalkaa sinne aina lattian saakka, jolloin se asento muuttuu enemmän, mennään sinne lähelle sivukyykkyä ja päästetään myös se toinen käsi vapaaksi siinä samalla. Ja nytten täältä mä lähden kiertämään. Työnnän tukikädellä ja tuun käytännössä tänne sivukyykkyasentoon. Saa olla tämmönen päkiä tai kantapää ilmassa asento. Ja täältä mä lähden nyt työntämään uudestaan lantiota ylös. Ja palaan aloitusasentoon. Selän pyöristys. Oikea jalka lähtee nytten kiertää. Työnnän tukikädellä, kurotan vapaalla kädellä. Hitaasti alas. Tullaan alas asti. Lantio, jalat työntää lantiota ylöspäin. Todella hyvä avaava liike. Ja nyt kun me mennään sinne yhden käden varaan, niin pitää huolta siitä, että se lavan hallinta on kunnossa. Koko ajan voi ajatella tässä versiossa nyt ikään kuin hartiaa pois korvista. Se tukikäsi työntää aina ja pidetään huolta, ettei sinne olkapäähän tule mitään tämmöistä asentoa, missä se ei olisi kovinkaan tuettu.